Sitten jalo päällä jalan. Veike otusko sitä niin. Onko minä kuulin minulta? Joo. Näin. Oliko se ihan näin? Ihan käsi meni näin. Nyt päästään lipsahtaa syönnin puolelle, veli. Sitten toinen käsi. Pitikö se ihan mennä näin? Palloa piti pelata. Noin. Häntäkin heila. Niin. Nytkö se ei kiinnosta? Nyt jäätiin katsomaan. Niin, jäätiinkö katsomaan? Niin. Niin, se pallo meni. Menikö se? Nyt on pallo taas siinä niin. Oot sinä veli kyllä ihmemies, niin olet. Näinkö se oikeesti sinä? Ihme, ettei me muuten rikkoa paljon. Ei kun se on paksua. Jos minä nostan jalat tähän näin, niin kato nyt se väri. Joo, nyt meillä on muuten äsken pudota. Nostat minä jalat ihan näin. Ihme, ettei olemaan, kun tää kävelee. Ihan siis tähän näin.